Nyt käsitellään nupukkinahkaiset kengät. Ihan ekaksi harjaan kaiken lian pois ja varmista, kun lähdet putsaamaan kenkiä, että ne on kuivat. Eli ei suoraan ulkoilun jälkeen käsitellä, vaan annetaan kenkien kuivua ja sitten ensin puhistetaan. Mä käsittelen nämä Collonilin Protegen Care-suihkeella, joka hoitaa ja suojaa kenkien nahkaa. Suihke on helppo laittaa ja se koostumus muodostaa hengittävän suojakerroksen tuohon kengän pinnalle ja se hylkii vettä ja likaa. Mutta se samalla säilyttää kenkien alkuperäisen rakenteen ja ominaisuuden ja se nahka pysyy hyvänä. Tämä suojasuihke on täysin vegaaninen ja soveltuu kaikenlaisille materiaaleille, eli keinonahalle, kankaalle, nahalle ja synteettisille kuiduille. Suihkutellaan joka puolelle kenkää, kevyesti levitetään vaikka harjalla tai liinalla ja sitten annetaan kuivua pari tuntia tai yön yli. Mä käsittelin lisäksi nuo pohjat vielä tuolla Kumboot Carella, niin pysyy sitten pohjatkin parempana pidempään. Ootko sä tykännyt Collonilin tuotteista vai käytätkö jotain muuta?